Huomio, huomio, täällä puhuu kerhon puheenjohtaja. Tärkeä tiedotus kaikille kanssa nelosille. Meidän kerhossa, siinä on hevonen huoneessa. Ja se hirnahtaa, jos et ryhdy paasaamaan. Ja huomio, kaikki kerholaiset pumppuihin. Ylös alas näin ja näin. Ykkös paasaus käsin nyt jo käy. Mut meidän kerhossa, siinä on monta kaalisopassa. Ja ne kuumenee ja ne paistetaan, jos et ryhdy paasaamaan. Jo huomio. Ylös alas näin ja näin. Yksi paasaus käsin nyt jo käy. Ylös alas näin ja näin. Kakkoskäsikin jo käy. Mut meidän kerhossa, siinä on kolmas ovi oikealla. Ja sitä kokeillaan ja se feilataan, jos et ryhdy paasaamaan. Jo huomio. Ylös alas näin ja näin. Kaksi kättä jo käy. Ylös alas näin ja näin. Kolmos käsikin jo käy. Meidän kerhossa, siinä on merry suuressa huudossa. Ja sitä toistetaan ja se kajahtaa, jos et ryhdy paasaamaan. Huomio. Ylös alas näin ja näin. Kolme kättä jo käy. Ylös alas näin ja näin. Nelos käsikin jo käy. Mut meidän kerhossa, siinä on Mikko perässä. Mut näin kun pumpataan ja nelos